Kiitos ja hyvää loppuiltapäivää. Minun puolestani mä olen Sirkku Kallio, kehittämisvastaava Kouvolan kaupungin ikääntyneiden palveluissa. Ja me tuon Kaisan kanssa, joka kohta pääsee ääneen, niin kerrotaan tästä, että miten asiakkaan hyvä elämänlaatu tai miten asiakkaan voimavarat saadaan käyttöön täällä hoito- ja palvelusuunnitelman avulla. Ja tämä meidän esityksen sisältö lyhyesti tässä näin. Käytetään tilaisuutta kertoa teille, että minkälainen RAI-historia meillä täällä Kouvolassa on. Kaisa sitä vähän tuossa kuvaa. Ja sitten tämä hoito- ja palvelusuunnitelman laatiminen lähtee sieltä palvelutarpeen arvioinnista ja asiakkaan kuulemisesta. Ja siitä sitten edetään palvelujen yksilöllisyyteen, asiakkaan voimavarojen käyttöönottoon ja tavoitteellisen hoito- ja palvelusuunnitelman tekemiseen. Ja miten sitä hyödynnetään voimavaroja tukevassa työskentelyssä. Ja sitten se keskeinen asia, joka täällä jo moneen kertaan on noussut esityksissä esille, niin miten tätä arviointiosaamista kehitetään, miten sitä käytetään hyödyksi. Mutta Kaisa, tuu nyt kertomaan. Hyvää iltapäivää. Olen tosiaan Kaisa Tuuri, RAI-suunnittelija täältä Kouvolasta. Ja hieman historiaa, miten RAI Kouvolassa on otettu käyttöön. Eli vuonna 2011 HC ja LTC otettiin käyttöön. HC eli kotihoito otettiin pilottiyksiköiden myötä kaikkiin pikkuhiljaa ja laitoshoitoon, hoiva-asumiseen muutamiin yksikköihin. Sitten se ehkä muutaman vuoden uinui. Se RAI täällä, sitä oman työn ohella kehitettiin ja kyllä käytettiin ja opeteltiin. Mutta vuonna 2013-2015 KASTE-hankkeessa, mikä keskittyi kotihoidon kehittämiseen, niin siinä tätä osaamista vahvistettiin ja syvennettiin. Ja sitten 2015 hoiva-asuminenkin alkoi rytinällä tulla mukaan. Ja nytten sitten tämän vuoden alusta saatiin meille tänne ikääntyneiden palveluketjuun RAI-suunnittelijan vakanssi. Ja se erikoisuus, mikä meillä täällä nyt on, mihin Arja Kumpukin tuossa aamupäivän puheenvuorossaan viittasi, niin Valkealan kodilla kuntakokeilun yhteydessä valittiin kotihoidon RAI, ja sitä laajennettiin tätä kokeilua, eli Marjoniemen tehostettu palveluasumisessa on tällä hetkellä just RAI-koulutukset ja käyttöönotto menossa, ja sinne otetaan myös kotihoidon RAI-käyttöön. Ja yhtenä perustelunahan siihen, miksi tätä kotihoidon RAIta on tuonne tehostettuun palveluasumiseen ja sinne Valkealakotiin on otettu, niin se ohjaa myöskin tähän voimavarakeskeiseen ajatteluun ehkä enemmän kuin laitoshoidon RAI. Mutta tämä moniammatillinen palvelutarpeen arviointi ja asiakkaan kuuleminen, niin tosiaan niin mä puhun tässä nyt kotihoidon näkökulmasta näistä asioista ja sitten, miten kotihoidon alueella toimitaan. Niin meillä täällä Kouvolassa on käynnistynyt tosiaan tämmöinen ikäjelppi-palvelupuhelin, jossa tätä ensivaiheen palveluohjausta annetaan. Siinä otin epähuomiossa vanhan esitteen, se kaikkina päivinä toimii tämä ikäjelppi. Kello 8-16 meillä kokeilussa oli tuo pidempi ilta-aika, mutta siihen ei tullut meillä juurikaan soittoja. Mutta että täältä asiakkaalle annetaan sitä palveluohjausta ja jos huoli herää myöskin sillä vastaajalla, niin varataan tarvittaessa sitten aika palvelutarpeen arviointikäynnille. Täällä ikäjälppipuhelimessa meillä on 12 vastaajaa ja siellä on meidän asiakasvastaavat, jotka on kotihoidon puolelta ja sitten on palveluohjaajat tuolta varhaisista palveluista siellä vastaamassa. Ja he on omien alueitteensa asiantuntijoita ja osaavat hyvin ohjata meidän asiakkaita. No, tässä asiakkuuden alkaessa palvelutarpeen arviointiin voi osallistua näitä erilaisia toimijoita, joita tässä nyt näkyy. Ja sitten, jos katsotaan tarpeelliseksi, niin käynnistyy kotihoidon 2 viikon arviointijakso. Ja tämän palvelutarpeen arvioinnin pohjalta asiakkaalle tehdään alustava hoito- ja palvelusuunnitelma.
Täällä näkyy tämmöinen asiakaslupaus. Arja Kumpu viittasi siihen askelhankkeeseen, jossa meillä tehtiin sitä asiakassegmentointia, niin siihen askelhankkeeseen liittyy myöskin nämä asiakaslupaukset. Ja näitä on kotihoidon esimiesten kanssa yhdessä mietitty, nämä on nyt vähän ehkä vielä vaiheessa, ehkä vielä epävirallisia, mutta minusta nämä sopi niin todella hyvin näihin meidän kokonaisuuksiin. Ja tosiaan nämä on meidän kotihoidon esimiesten itsensä tuottamat palvelulupaukset, asiakaslupaukset, niin uskaltauduin niitä nyt tässä sitten kuitenkin käyttämään. Eli me täällä Kouvolassa luvataan, että palvelutarve arvioidaan kokonaisvaltaisesti sinun ja niin halutessa läheisesi kanssa, säännöllisesti ja elämäntilanteesi muuttuessa. No, palvelutarpeen arvioinnissa toki pyritään siihen palvelujen yksilöllisyyteen, niin että asiakkaan tarve ratkaisee niitä palveluja. No, tässä tietysti aina täytyy miettiä sitten se, että kuinka paljon me todella katsotaan sitä asiakkaan tarvetta ja kuinka paljon me mietitään sitä tasapuolisuutta, jonka tässä nyt haluaisin laittaa vähän niin kuin lainausmerkkeihinkin, että kun olen kuullut täällä meilläkin sellaisia kommentteja, että jos emme pystytä kaikille asiakkaille tarjoamaan ulkoilua, niin ei me sitten oikeastaan voida tarjota sitä kenellekään. Meidän tarvii kuitenkin ajatella niitä asiakkaita yksilöinä ja jollekin se ulkoilu on todella tärkeä ja sitten jollekin toiselle se on mahdoton, vaikka hän haluaisikin, mutta hän ei ehkä sieltä asunnostaan pääse ulos. Mutta mietitään todella sitä tarvelähtöisyyttä enemmänkin kuin ehkä sitä tasapuolisuutta, vaikka tasapuolisuuskin on tärkeä. Asiakkaan toiveettavat ja elämähistoria otetaan huomioon siinä palveluita suunniteltaessa. Ja tähän on laittanut ihan resurssien puitteissa. Ihan kaikkeen me ei pystytä, vaikka Kouvolassa on ollut aivan loistava tilanne ihan näihin asti. Ja tiedän, että tälläkin hetkellä meillä on tiimejä, jotka pystyy tarjoamaan semmoisia noin tunnin mittaisia aktiviteettikäyntejä asiakkaille, mikä on aivan loistavaa. Lupaamme, että tulet arvokkaasti kohdatuksi ja aidosti kuulluksi siinä ympäristössä, missä elät. Kunnioitamme näkemyksiä sekä elämän kokemustasi. No, me lähdetään tässä toki aina sitten tuon meidän asiakastietojärjestelmän vetoisesti. Meillä on EFIKA-asiakastietojärjestelmä käytössä ja sinne tämä voimavarakartoitus on nyt otettu käyttöön. Se on pilottivaiheessa. Eli kun me siinä palvelutarpeen arvioinnin yhteydessä tehdään se alustava hoito- ja palvelusuunnitelma, niin 4 viikon kuluttua asiakkuuden alkaista pitäisi olla raja-arviointi tehty. Ja sitten sen raja-arvioinnin pohjalta tehdään myöskin tämä voimavarakartoitus. Ja kiinnitetään erityisesti huomiota siihen, mistä asiakas selviytyy itse, ja kirjataan niitä asioita, mistä asiakas selviytyy itse. Mutta kun mennään tästä nyt eteenpäin siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan, niin mä annan tuolle Kaisalle puheenvuoron. Hän siitä osaa kertoa enemmän. Eli kuten Sirkku tuossa mainitsi, niin joudutaan vähän menemään potilastietojärjestelmän ehdoilla. Ja siellä tosiaan on se voimavarakartoitus, mikä nyt sitten tehdään ihan ensimmäiseksi, ennen kuin ruvetaan tätä hoito- ja palvelusuunnitelmaa rakentamaan, nimenomaan sen raja-arvioinnin perusteella. Ilman raja-arviointia ei saa Kouvolassa tehdä hoito- ja palvelusuunnitelmaa eikä voimavarakartoitusta. Ja tässä meidän uudessa tavoitteellisessa hoito- ja palvelusuunnitelmafraasissa on ensiksi ne tavoitteet. Ja ylätason tavoitteena kaikilla kotihoidon asiakkailla on, että pystyy asumaan kotona kotiin annettujen palveluiden turvin. Nimenomaan, että pystyy asumaan siellä, ei olemaan, vaan asumaan. Sitten jokaiselle asiakkaalle mietitään yhdessä sen asiakkaan kanssa, mahdollisesti omaisten läheisten kanssa, henkilökohtaiset tavoitteet. Ja ne on jaettu 3 alaluokkaa,
fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen. Ja kuten huomaatte, niin siellä kulkee noi RAIN mittarit, eli hoito- ja palvelusuunnitelma tehtäessä tarkastellaan mittareita ja tietysti sitten niitä käpsejä. Sitten tulee auttamismenetelmät. Sinne listataan kotihoidon käynnit, toimintaohje, jos asiakas ei ole kotona, asumiseen kiinnitetään huomioon, psyykkinen vointi, kiinnostuksen kohteet, sosiaaliset kontaktit ja kuntoutus, mahdolliset päiväkeskuskäynnit, lääkehoito otettiin ihan omanaan, eli miten asiakas selviytyy siitä, mitä apua hän siihen tarvitsee ja niin edelleen. Sitten on kotihoidon käynnit, mahdollinen pesu tai muuta. Sitten erittäin tärkeä asia, omaisen läheisen osallistuminen hoitoon. Mahdolliset tukipalvelut, onko asiakkaalla kauppaa, kylpyateria ja niin edelleen. Hoito- ja palvelusuunnitelmasta löytyy myös sosiaalietuudet, mahdolliset yksityiset palvelut, liikkumisen suunnitelma ja kaatumisen ehkäisyn suunnitelma. Ja viimeisenä muuta huomioitavaa, esimerkiksi hoitotahto, jos tehty. Ja kaatumisen ehkäisysuunnitelma on muun muassa semmoinen, että jos se CAPS siellä, kaatumisen uhka, hälyttää, niin silloin pitää automaattisesti täällä hoito- ja palvelusuunnitelmassa se näkyy, että miten siihen reagoidaan. Mutta tähän liittyy paljon muutakin kuin tämä hoito- ja palvelusuunnitelman fraasi. Tähän liittyy se, että työskennellään voimavaroja tukevasti. Mitä se vaatii meiltä, että työskennelläänkin voimavaralähtöisesti? Se vaatii tosi isoa asennemuutosta ihan meiltä jokaiselta. Se vaatii sen asennemuutoksen, että me katsotaan siitä sairaus- tai ongelmakeskeisyydestä niihin voimavarakeskeisyyteen ja voimavarojen tukemiseen. Ja tämä meidän hoito- ja palvelusuunnitelma pohja nyt on niin kuin yksi keino siihen, että me tuetaan sitä muutosta. Eli tässä uudessa hoito- ja palvelusuunnitelmassa voimavaroista lähdetään, joka tasolla keskitytään niihin asiakkaan voimavaroihin. Ja kuten kaikille on tuttua, niin tavoitteet tarkistetaan aina 3 kuukauden välein, eli tehdään se väliarviointi. Tsekataan, missä ollaan menossa, ollaanko valittu oikeat tavoitteet sen asiakkaan tilanteen kannalta, onko ne liian korkeat ollut, onko ne ollut liian matalat, ja tarkistetaan ne ja tarvittaessa muutetaan. Sitten tietenkin aina puolivuosittain tai tilanteen muuttuessa, tämä on varmasti kaikille tuttu. Mutta se jatkuva arviointi myös siinä, ettei ne jää päälle ne palvelut. Ja meillä on sitten nyt kiinnitetty huomio niihin pieniin asioihin. Meillä ei tässä hoito- ja palvelusuunnitelmassa nyt ole semmoisia maailmaa syleileviä tavoitteita. Me haetaan niitä pieniä konkreettisia arjen asioita. Siellä voi olla tavoitteena niitä niin kuin tosi isoja, että pystyy, jos tuossa ruokatauolla puhuttiin, että asiakas haluaisi torille ostaa kesäkukkeja ja tämmöisiä. Mutta ne puretaan tänne hoito- ja palvelusuunnitelmaa pieniksi konkreettisiksi asioiksi. Eli pienet konkreettiset arjen asiat on ne sitten sen, että pystyy voitelemaan yhden voileivän, napittamaan yhden napin ja niin edelleen. Ja tässä meillä on vähän semmoinen asennemuokkaus tai oikeastaan tämmöinen niin kuin pakko, että rehappot mittarista pitäisi lähes kaikilta löytyä 1, eli kyllä. Eli rehappot mittarihan muodostuu vain ja ainoastaan siitä asiasta, että hoitajat uskoo sen asiakkaan pystyvän parantamaan fyysistä toimintakykyä itsenäisemmäksi. Se valitaan se pieni asia siellä yhdessä sen asiakkaan kanssa, ja se tarkoittaa sitä, että se puretaan sinne hoito- ja palvelusuunnitelmaan. On se sitten mikä tahansa, mutta se puretaan, ja sitten sitä arvioidaan 3 kuukauden päästä, onko se toteutunut, vai jos se on toteutunut, mietitään uusi korkeampi tavoite. Mutta konkretiaa, pieniä asioita, ne tavoitteet. Ja tässä tuo asiakaslupaus on, että sinä ja läheisesi olette osallisena ja vastuullisena tekemässä sinun hoito- ja palvelusuunnitelmaasi ja arvioimassa sen toteutumista. No, millä keinoin päästään
tällaiseen siellä, että jokainen vastuuhoitaja sitoutuu ja tekee tätä työtä. Me ollaan sitä mieltä, että se vaatii ihan jatkuvaa arviointiosaamisen kehittämistä. Laadukas hoito- ja palvelusuunnitelma edellyttää vahvaa RAI-arviointiosaamista. Se vaatii sitä mieltä jokaiselta, se vaatii jokaiselta vastuuhoitajalta, se vaatii tiettyä RAI-osaamista keskijohdolta, ylimmältä johdolta ja niin edelleen. Mutta se, miten me ollaan nyt sitten mietitty, että miten turvataan ennen kaikkea kaikkien vastuuhoitajien RAI-osaaminen, on se, että meillä on RAI-perehdyttämisopas otettu käyttöön. Eli ennen oli hyvin villiä toimintaa, eli kun tuli työntekijä töihin, niin hän sai RAI-tunnukset ja ole hyvä, käy tekemään RAIta. Mutta nyt meillä jokainen työntekijä käy perehdyttämisprosessin läpi. Hän osallistuu tiettyihin koulutuksiin, hän tekee yhdessä RAI-arvioinnin tiimin tuki vastuukäyttäjän kanssa ja niin kuin esittää sen, että osaamisensa ja sitten vasta saa tunnukset ja pääsee tekemään oman vastuuasiakkaan RAI-arviointia. Samoin tämä koskee, eli jo olemassa olevia työntekijöitä, ei pelkästään uusia, että jos kokee, että se osaamista ei ole tai siinä on jotain puutteita, niin ilman muuta niin kuin tämä perehdyttämisprosessi käydään uudelleen läpi. Sitten se on myös jatkuvaa koulutusta siitä, että käydään siellä tiimeissä, tavataan työntekijöitä, käydään läpi mittareiden tulkintaa, käydään läpi käpsien tulkintaa, käydään läpi räpsien tulkintaa. Se on, nyt oman kokemuksen perusteella voin sanoa, että niin kuin tässä alkuvaiheessa se on se henkilökohtainen kontakti, se, että me käydään niitä asioita läpi, me puretaan ne oikeiden asiakkaiden kanssa, niin sen kautta niitä opitaan tulkitsemaan. Sitten yksi tärkeä asia on tämä arvioinnin tulosten läpikäyminen tiimeissä. Me ajatellaan silleen tämä Kouvolassa THL:n palauteraportit ja THL tiedonsiirto ei ole pakkopulla. Se on se, että myös saadaan ekstraa. Se on se huippukiva juttu, mikä myös saadaan sieltä. Se pääasia on se, että me tehdään se arviointi sen asiakkaan hoidon laadun turvaamiseksi. Mutta sitten mitä THL laittaa meille puolivuosittain, niin on se juttu, mikä myös saadaan ekstrana. Ja me löydetään niistä. Meillä on toimintatapa, me käydään kotihoidon jokaisessa tiimissä läpi THL:n palauteraportti, me mietitään tiimikohtaiset kehittämiskohteet sieltä ja sitten oikeasti konkreettiset toimenpiteet, miten näitä lähdetään purkamaan. Sitten puolen vuoden jälkeen katsotaan, missä ollaan menossa. Toki asiakaskunta saattaa muuttua, ettei se aina ihan niin yksi yhteen mene, mutta se toimii sen kehittämistyön pohjana. Sen lisäksi nämä arvioinnin tulokset toimii meille tämmöisenä puutteiden tunnistamisena. Eli kun kuitenkin ammattilaiset tiedetään suhtkot se meidän asiakaskunta, jos sieltä ilmenee jotain sellaista, että hei, tämä ei nyt piäkkää paikkaansa. Yksi hyvä esimerkki, kun aloitettiin kotihoidon RAI 2011, niin me kaikki asiakkaat oli aliravittuja. No mistä johtuen? Siitä tulkittiin yksi kysymys väärin. Eli näiden tulosten pohjalta myös niin kuin nämä koulutustarpeet tunnistetaan. Kiitos. Kiitoksia paljon. Nyt on hyvin aikaa kommenteille tai kysymyksille. Matti, ole hyvä. Kiitoksia. Kouvolalaisille tämä on mannaa, mutta kiinnitin huomiota listaan, mitä kuuluu siihen palvelut voimavarakartoitukseen. Ja en nähnyt siellä lääkärin panosta. Niin. Mitä hän tuohon osaisi vastata? Niin siis tuo palvelutarpeen arvioinnissa. Täällä, tässä. Joo. No itse asiassa niin varsinkin tuolta meidän sairaaloista kotiutuvissa, niin sehän on toki tärkeää, että siellä on se lääkärin panos. Et ilman muuta tässä tähän se täytyisi kyllä liittää.
Ihan oikein. Ja lisää kommentteja, kysymyksiä. Siellä on viesti seinällä kysymys. Saatteko hieman? Eli tapahtuuko palvelutarpeen arviointi puhelimessa vai asiakkaan luona? Sekä että meidän palveluohjaajista, asiakasvastaavista tekee palvelutarpeen arvioinnin myöskin puhelimessa tarvittaessa. Mutta pääsääntöisesti palvelutarpeen arvioinnit tehdään kotona. Ja aina silloin, jos on ajatus siitä, että tämä asiakkuus mahdollisesti alkaa kotihoidossa, niin silloin palvelutarpeen arviointi tehdään kotona. Ja siellä taas edelliseen aiheeseen olet tuota keskustelua tuolla viestiseinällä hienosti, mutta ole hyvä, siitä kommentti. Joo, Riitta-Liisa Mynttinen Kouvolan kotihoidosta. Täytyy tuohon lääkäripalveluihin sen verran kommentoida, että siihen on ihan syynsä, että sitä lääkäriosuutta ei ollut siinä palvelutarpeen arvioinnissa ja voimavarakartoituksessa. Että niin kuin tuossa Sirkku ja Kaisa on sanonut, että pyritään tekemään sellaisia realistisia näistä suunnitelmista. Että ne pystytään toteuttamaan. Siitä sait, Matti. Hyvä, ei kun lisää vaan. Kiitoksia hyvästä esityksestä teillekin. Ja minua kiinnostaa siinä esityksen yhdessä vaiheessa kerroitte, että Kouvolassa tehdään tämä RAI-arviointi niin kuukauden sisällä, kun asiakas tulee kotihoitoon, ja ilman RAI-arviointituloksia hoito- ja palvelusuunnitelmaa ei tehdä. Niin kuinka tämä kuukausi, onko teillä joku arviointiyksikö, joka tekee jonkun alustavan, vai kuinka tämä se aika siinä kuukauden sisällä, kuinka te toimitte ennen kuin se on se virallinen hoito- ja palvelusuunnitelma? Siinä ehkä unohdin mainita sen, että palvelutarpeen arviointia tehdessä, niin se palvelutarpeen arvioinnin pohjalta tehdään alustava hoito- ja palvelusuunnitelma, joka sitten päivitetään, kun se RAI-arviointi on tehty. Mutta että näin toimitaan. Oliko vielä kysyttävää kommentteja? Joo, kiitoksia.